Tällä videolla me tutustutaan mun rakkaaseen kotijokeen, eli Vantaanjokeen. Tää video on vähän niinku kiitos siitä niille ihmisille, ketkä on parantanut tän joen tilaa ja tehnyt asioita, että tää joki on tässä kunnossa tänä päivänä. Pitää muistaa se, että paljon on vielä tehtävää, tää joki ei ole todellakaan siinä kunnossa, missä sen pitäisi olla. Joten tähän me myös paneudutaan tällä videolla. Totta kai me mennään kattoa ja etsimään hienoja Vantaanjoen taimenia, toivottavasti me nähdään niitä. Ja käydään myös tutkimassa Vantaanjoen latvoja, joista vähemmän tulee puhuttua täällä julkisuudessa. Puhutaan myös surullisen kuuluisasta vanhan kaupungin kosken padasta. Tätä kaikkea olisi luvassa. Pysykää kanavalla. Nyt ei muuta kuin lähdetään tutkimaan Vantaanjokea. Mikä tän Vantaanjoen nykyinen tila oikeesti on? Tartaan löydetäis me Mr. Taimenmies. Vielä merikotkalle silleen poikkeuksellisen suuri määrä. Keskellä Helsinkiä virtaa tämmönen pura, missä uiskentelee taimeni ja mihin taimenet tulee tälleen kutemaan. Tällä perusteella niin kuin Vantaanjokea on viime aikoina kutsuttu myös Suomenlahden parhaaksi taimenjoeksi. Paljon näitä ongelmia kuitenkin täällä Vantaanjoella on. Kulttuurihistorisen arvon perusteella uhrataan luonto. Jätevesipäästöjä Vantaanjoella oli paljon. Kaikki ongelmat, jotka jo silloin parikymmentä vuotta sitten määrittelin, ne on edelleen jäljellä. Noin 100 kilometriä pitkä Vantaanjoki saa alkunsa Hausjärveltä Erkylän järvestä ja laskee Suomenlahteen Helsingissä vanhan kaupungin lahdella. Vantaanjoen vesistön valuma-alue ulottuu 14 kunnan alueelle ja sen vaikutusalueella asuu 1,1 miljoonaa ihmistä. Ja hei, jos et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin ota ihmeessä sekin vielä tilaukseen. Se on ilmasta ja se jeesais mua tosi paljon tekee näitä videoita. Kiitos siitä. Meidän yhteinen retki alkaa täältä vanhan kaupungin lahdelta ja vanhan kaupungin kosken ympäristöstä. Mulla on tuolla ensimmäinen vieras valmiina istahtamaan piinapenkkiin. Ei se mikään piinapenkki oikeesti, se on ihan lempeä penkki. Mulla on vieraana Kalle Meller, Helsingin kaupungin ympäristösuunnittelija. Morjes, morjes. Moi, moi. Tosiaan tähän vanhan kaupungin lahteen toi Vantaanjoki laskee ja sillä on tietenkin suuri vaikutus tämän vanhan kaupungin lahden ympäristöön. Mites se näkyy täällä vanhan kaupungin lahdella toi Vantaanjoki, sen vesi? No se näkyy varsin ruskeana enimmäkseen, että Vantaanjoen vesi on hyvin sameeta, että siihen on paljon kiintoainesta, savea ja muuta tuolta ylempää yläjuoksuta tullut mukaan, että sieltä pelloilta varsinkin sitten sadevesiä mukana sieltä erosion kautta tulee paljon savea ja se myöskin samentaa tuota vanhan kaupungin lahtea. Eli tämä vesi, mikä tästä nyt laskee tuonne merialueeseen, mikä alkaa tuosta meidän takaa, niin se paitsi se savinen vesi menee tuonne kauas ulkomerelle asti, niin se myös tulee tuohon lahteen ja aiheuttaa sen, että aika suuri osa vanhan kaupungin lahdesta on niin sameita, että siellä pohjassa ei pysty kasvit nykyisellään oikein elämään, että valo ei pääse sinne pohjaan asti ja sitä kautta siellä sitten on vähemmän kasveja ja kun on vähemmän kasveja, niin on vähemmän kasveja syöviä ja niissä eläviä hyönteisiä ja se on sitten ongelma monille linnuille siellä, jotka haluaa sitä hyönteisravintoa syödä. Tämä alue on myös erittäin eläinrikas, etenkin lintujen suhteen. Osaat sanoa, kuinka monta eri lintulajia täällä vanhan kaupunginlahden alueella elelee? No tässä toista sataa lintulajia tässä pesii tässä luonnonsuojelualueella ja sen ympäröivissä metsissä ja pelloilla. Ja sitten tässä vuosittain sitten levähtää ja ruokailee niin paljon lintuja, että tässä havaitaan reilusti yli 200 lintulajia vuosittain. Ihan hirveä määrä. Suomessa oli monta niin kuin yhteensä lintulajia. No Suomessa pesii semmoinen 230-240 lintulajia, mutta sitten niitä, joita täällä havaitaan, niin on aika paljon vielä semmoisia, jotka muuttaa tuonne Pohjois-Venäjälle, jotka on sitten vaan läpikulkumatkalla tässä. Täällä on myös tapahtunut tänä kesänä yksi erittäin hieno luontajuttu. Joo, nyt tänä kesänä ensimmäistä kertaa tuossa merikotka pesi tuolla Lopin saaressa tässä ihan keskellä vanhan kaupungin Lahden luonnonsuojelualuetta ja pesivät vielä onnistuneesti ja saivat 3 poikasta lentoa, mikä on vielä merikotkalle silleen poikkeuksellisen suuri määrä, että useimmiten niillä on 1 tai 2 poikasta, mutta tämä pariskunta onnistui saamaan 3. Eikö tämä ole ihan poikkeuksellinen juttu, että merikotka niin pesii näin lähellä tällaista isoa kaupunkia? Joo, tämä oli nyt meidän tiedon mukaan ainakin kaikkein urbaanein paikka, missä merikotka on ylipäänsä pesinyt maailmassa. Että Pohjois-Amerikassa sitten sitä sisarlajia
hyvin, hyvin samantyyppistä. Valkopäämerikotkaa on pesinyt myös kaupungeissa ja myös niin kuin yhtä lähellä ihmisiä, mutta tätä meikäläistä merikotkaa ei ihan näin lähellä ihmisiä. Näin keskellä pääkaupunkia on kyllä pesinyt aikaisemmin. Seuraavaksi meikäläinen käppäilee tästä parista metriä tuonne ylävirtaan päin. Ja jos pitäisi nimetä henkilö, joka tuntee tämän Vantaanjoen kaikista parhaiten, niin se olisi kyllä tämä meidän seuraava vieras, kenet siellä tapaan. No niin, ollaan päästy tänne vanhan kaupungin Koskelle. Ja mulla on täällä seurana Kari Stelholm, Virtavesien hoitoyhdistyksen Vantaanjoki vastaava. Kiva, että pääsit tulemaan tänne. No niin, kiitos kutsusta ja mukava olla täällä. Kertoisitko hieman katsojille tästä vanhan kaupungin Koskesta ja millainen miljöö tää on? No tämähän on tosiaan tämä portti näille vaelluskaloille Vantaanjoelta mereen ja mereltä Vantaanjoelle. Täällä miljöössähän on kaksi haaraa. On länsihaara, jossa on voimalaitos ja pato. Ja sitten on itähaara, jossa on kalatie. Kun ne tulee mereltä taimenet ja lohet, niin osa niistä pyrkii nousemaan jokeen tuolta länsihaaran kautta. Osa kaloista osaa mennä suoraan tuonne itähaaraan ja nousta sieltä jokeen. Ja osa näistä länsihaarasta yrittäneistäkin sitten mahdollisesti vielä löytää itähaaran ja pääsee sinne jokeen. Viime vuoden lopussahan lopulta toteutui se vaatimukseni, jonka 20 vuotta sitten jo esitin, että voimalaitoksen käyttö pitää lopettaa. Eli nyt sitä ei käytetä, mutta sitten kun viime vuosina minä ja monet muutkin tahot on vaatineet, että myös tämä länsihaaran pato pitää purkaa ja kaloille pitää rakentaa toimiva nousuuoma länsihaaraan niin, että ne pääsee nousemaan Vantaanjoen kutupaikoille 14 kunnan alueella, missä vesistö virtaa. Niin tähän vaatimukseen Helsinki ei ole suostunut, vaan Helsingin päätös on tällä hetkellä, että itähaaraa kunnostetaan niin, että siijatkin sinne pääsevät nousemaan. Itähaaran kunnostuksen vaikutuksia seurataan. Samaan aikaan tehdään selvitys siitä, mitkä olisivat länsihaaran padon hyödyt ja haitat. Päätös siitä, että puretaanko länsihaaran pato, niin se tulee siirtymään useita vuosia eteenpäin. Vaikka tämä itähaaran kunnostaminen onnistuisi parhaalla mahdollisella tavalla niin, että siijatkin nousisivat Vantaanjoen vesistöön, tänne vanhan kaupungin Koskelle jää silti paljon pahoja ongelmia. Yksi ongelma on se, että syksyisin taimenia ja lohia edelleen yrittää nousta myös länsihaarasta. Ne hyppii päin patoa ja kallioita, loukkaantuu ja kuolee. Ja on vielä pitkiä aikoja kovan kalastuspaineen alaisena tässä vanhan kaupungin Kosken suvannossa. Sitten talvella ja syksyllä joelta palaavat talvikkotaimenet ja lohet, osa niistä ajautuu tuolta länsihaaran paron yli, putoaa kallioille, loukkaantuu ja kuolee. Ja samoin käy sitten taimenen ja lohen vaelluspoikasille, jotka vaeltaa joelta mereen alkaen huhtikuussa. Se on kyllä hassu, että tällaiseen kunnostamiseen käytetään paljon rahaa ja sitten sillä edes korjata kaikkia ongelmia. Tuntuisi järkevämmältä sijoittaa rahat vaikka sellaiseen kunnostukseen, mikä sitten korjaisi kaikki ongelmat kerralla. Ainoa kaikki vaelluskalojen nousu- ja laskuongelmat täällä vanhan kaupungin Koskella poistava ratkaisu on se, että länsihaaran pato puretaan ja sinne rakennetaan toimiva nousu- ja laskeutumisuoma vaelluskaloille. Eli käytännössähän tilanne on siis se, että voimalaitos ei ole enää toiminnassa, se ei pyöri, siinä on vaan pato jäljellä, mikä on niin kuin kulttuurihistoriallisella arvolla perusteltu, että se siinä pysyy. Joo, kulttuurihistoriallisilla syillähän sitä on perusteltu, että kun tässä on tätä kulttuurihistoriallista rakennuskantaa paljonkin, voimalaitosrakennukset, voimalaitos itsessään,
ja muita rakennuksia, niin myöskin tämä pato katsotaan niin tärkeäksi osaksi tätä kokonaisuutta. Sitäkään ei voida purkaa, kun taas minä ajattelen, että kun nämä kaikki rakennukset kuitenkin tähän jää, niin padon purku ei tätä niin paljon muuta. Kyllä se jotenkin kuulostaa hassulta, että tuollaisen niin kuin kulttuurihistorisen arvon perusteella niin kuin uhrataan luonto käytännössä. Tässä on just hienoja taloja tällaisia näin tässä, ja nämä voisi sitten säästää mun mielestä. Joo, ei mitään ongelmaa niiden. Joo, nimenomaan näinhän tuhoa. Se on. Että tokihan kulttuurihistorialliset arvot on niin kuin tärkeitä, todella, ja niitä joo, pitää. Kyllä. Mutta kuten sanottu, että tämä padon purkaminenhan olisi kuitenkin niin pieni muutos täällä, että näkisin, että se nyt ei tähän kokonaisuuteen vaikuta juuri mitään. Ja siinä oli vielä se, että Helsinkihän on rakennettu tähän vanhan kaupunkikosken ympärille. Kyllä, joo. Aikoinaan, niin sehän olisi myös hienoa, että tässä olisi tosiaan se vapaana virtaava Helsingin koski. Kyllä, kyllä. Et silloin kun Helsinkiä on tänne perustettu, niin silloinhan tämä on ollut vapaana. Toki sitten heti, kun asutusta on tähän ympärille tullut, niin tässä on ollut tuossa vanhan kaupunginkoskella myllyjä ja monenlaisia patoja. Joo. Niin, että täällä on joskus aiemminkin voinut olla täydellinen nousueste, mutta nyt sitten tämä 1876 valmistunut pato on täydellinen nousueste ollut siitä saakka tässä länsihaarassa. Vanhan kaupungin koskelta meidän matka jatkuu noin 4 kilometriä ylävirtaan päin, jossa on Vantaajoen ensimmäinen sivupuro. Katsotaan, jos pimeyden laskettua löydettäisiin niitä hienoja kutevia meritaimenia ja sillä alueella vaikuttava taimenmies. Ollaan saavut tänne Helsinkiin Malmille ja kävin hakemaan tuosta sumpit tuosta nesteeltä ja lähdetään etsiä sitä taimenmiestä. Olen kuullut, että täällä päin se liikkuu ja siihen voi törmätä. Katsotaan, löydetäänkö me Mr. Taimenmies. Oot sellainen fiilis, että me aletaan lähestyä. No niin, täällä ollaan tämän Longinajan varrella ja löytyyhän se legendaarinen taimenmieskin. No niin, morjesta. Mä oon Salosen Juha, syntyperäinen malmilainen, asunut tässä kilometrin päässä ja vanhemmat asuu siinä edelleen. Ja nykyään mä ajelen Vantaan puolella, mutta silti tää rakas kotipuro on tässä niin kuin aina sydämessä, että yli puolet elämästäni tehnyt hommia tämän puron eteen ja 20 vuotta vetänyt kesäryyn purotalkoita ja nostanut tämän puron niin kuin yhdeksi tämmöiseksi Suomen tunnetuimmaksi puroksi, niin kuin takinkin selässä lukee. Onko tämä Euroopankin jopa tunnetuin? En tiedä, mutta siis Mä olisin jossain kuullut tällaisenkin. Hyvin mahdollisesti. Tehdään nyt sen vaikka maailman tunnettu. Pikkuhiljaa. Pitäisi opetella vähän noita kieliä, niin se voisi ehkä onnistua. Eikö täällä ole muuten käynytkin jotain ihan ulkomaalaisia vieraita? Etelä-Koreasta kävi delegaatio täällä näin ja sitten kävi Vietnamin pesiviemärilaitosyhdistyksen väkeä. Hirveä sanahirviä, mutta ne kävi täällä tutustumassa kanssa, että nimenomaan siihen tähän niin kuin kokonaisuuteen, että miten me vapaaehtoiset ollaan nostettu tämä puro ihmisten tietoisuuteen. Se on niin kuin tosi tärkeä sen kunnostuksen lisäksi. Et me ei olla missään vaiheessa salailtu sitä, että keskellä Helsinkiä virtaa tämmöinen puro, missä uiskentelee taimenen ja mihin taimenet tulee tälleen kutemaan syksyisen. Ja se on se, mikä erottaa meidät monesta muusta paikasta. Että me ollaan sieltä heti alusta asti oltu avoimia. Ihmiset on löytänyt tänne, ne näkee tän ojan purona. Ne näkee tän semmosena kaupunkiluontohelmänä, että ei täällä enää näy esimerkiksi tostoskärryjä tai puiston penkkejä. Ei tätä roskata niin paljon mitä ennen. Et ihmisten silmät on auennut niin kuin tälle lähiluonnolle ihan eri tavalla. Ja nytkin täällä on tänään ollut sillalla useita kymmeniä ihmisiä katsomassa näitä kaloja, lapsiperheitä ja pariskuntia ja koiran ulkoiluttajat pysähtyy katsomaan kaloja ja puroja ja kuuntelee solinaa. Hei, pitäisikö meidän nyt katsoa, tai mennä vähän katsoa, että nähtäisikö niitä kalojakin? No katso, siellä ne on. Siellä ne on tossa vieressä.
Nyt sun pitää päästä vaan liukastelematta tästä. Lähdetään katsoa tarkemmin, että mitä tuolla on. No niin. Mennään. Hyvä nahista. No, se on ihan tuolla syvällä. Se kato perjantai-iltana kaivo se iso naaras ihan tässä, missä mun sormi on. Mitä tossa kävi? Se kävi vaan kyllä näyttämässä kylkeä. Mä olen tälläin maa. Joo, ja tää pura tosiaan vielä menee tän Kehä Ykkösen ali, joka on yksi Suomen vilkkaimmista teistä, ellei jopa vilkkain. Taisi olla toi yksi pätkä tää Kehä Ykköstä, mistä menee niinku eniten autoja vuorokaudessa keskimäärin Suomessa. Onhan tämä oikeasti ihan uskomattoman siisti juttu, että niinku, tässä alle metrin päässä tosi isot taimenet vaan mulii ja myllää. Pitää nauttia ja muistaa, että luonto on, se on tärkeä, ei jaksa tuhoa sitä joo. Pidetään sit huolta yhdessä. Eli matkoitku tänne Vantaajoen yläjuoksulle ja mulla on taas seurana Kari Stenholm. No niin, terve taas. Monelle pääkaupunkiseutulaiselle Vantaajoki varmaan loppuu jonnekin sinne Vantaankosken tienoille, mutta täällä Kehä Kolmosen ulkopuolella on vielä paljon, paljon nähtävää. Karilla on kuulemma jotain hyviä mestoja meille, eikö niin? Joo, siellä on muutamia hyviä paikkoja tai vaikka kuinka paljon hyviä paikkoja tässäkin ja sitten tuolla ylempänä, mutta Kehä Kolmoselta Vantaanjokeen riittää ylävirtaa vielä yli 80 kilometriä. Kyllä. No niin, lähdetään katsoa. Täällä on talvikin tullut ja vähän lunta maassa, mutta kiva sellaistakin saada pitkästä aikaa. No niin, nythän me ollaan täällä Vantaanjoen yläjuoksun puolella, noin 60 kilometrin päässä merestä. Ja tännekin meritaimenia nousee ja vielä paljon tästä ylemmäskin. Täällä Vantaanjoen yläjuoksun puolellahan on jo monenlaisia uomia. On tää pääuoma, mikä tuossa taustalla näkyy, eli leveä jokimainen uoma. Ja sitten täällä on paljon sivujokia ja sivupuroja, jotka voi olla hyvinkin pieniä. Ja lähes kaikissa näissä uomissa taimenia elää ja lisääntyy. No niin, tässä ollaan menossa just tonne yläjuoksun yhdelle hyvistä kutusoraikoista katsomaan sitä. Tosiaan nyt kutu on jo loppu, mutta käydään katsomaan. Eli tässä taustalla on yksi näitä Pirhon rakentamia kutusoraikkoja, joissa meritaimenet usein kutee. Tänä vuonnakin kuti. Viime vuonna myös kuti paljon meritaimenia. Ainakin mua ja monia varmaan kiinnostaa, että mikä tän Vantaanjoen nykyinen tila oikeesti on. Näkyy kaloja ja taimenia, mutta sit kuuluu kans niitä huonoja uutisia. Jos saisit sanoa vähän, että missä nyt mennään? Joo. No Vantaanjoen vesistöhän on elpynyt viimeisen parinkymmenen vuoden aikana huomattavasti niin, että tällä hetkellähän
täällä yläjuoksulla käytännössä on vaan luonnonkudusta peräisin olevia kaloja, esimerkiksi tällä purolla. Ja meritaimenet ylimmillään kutee tuolla 95 kilometrin päässä merestä. Tällä hetkellä ollaan siis 82 kilometrin päässä merestä ja tässä meritaimeniä kuti tänä vuonnakin. Että tämähän on sitä Vantaanjoen vesistön parasta asiaa. Ja tällä perusteella niin kuin Vantaanjokea on viime aikoina kutsuttu myös Suomenlahden parhaaksi taimenjoeksi, koska nämä luonnonvaraiset kalat kutee niin ylhäällä, myös meritaimenet, ja niitä kutee paljon. Alajuoksullahan sitten on paljon myös istutettuja kaloja niin, että alajuoksullahan tämä tilanne on sen takia paljon huonompi kuin täällä yläjuoksulla. Mutta yleisesti ottaen se on varsin hyvä. Mutta paljonhan on vielä parannettavaa ja ongelmakohtia löytyy. Joo, näin se on, että tänne yli 20 vuoden aikana, kun olen luonut listan Vantaanjoen pahimmista ongelmista, niin itse asiassa kaikki ongelmat, jotka jo silloin parikymmentä vuotta sitten määrittelin, ne on edelleen jäljellä, mutta niiden vaikutus on kuitenkin vähentynyt. Niitä isoja ongelmiahan on heti siellä merellä. Kova verkkokalastus siellä Vantaanjoen suun edustalla. Vanhan kaupungin kosken voimalaitos ja pato. Ja sitten kun tullaan tänne vesistölle, niin täällä on paljon kuntien jätevesipäästöjä, jotka on kyllä vähentyneet viime vuosina. Sitten on Helsinki-Vantaan lentokentän aiheuttamat jäänestöaineiden päästöt siihen lähialueen puroihin. Sitten täällä pitkin vesistöä on hulevesiongelmia sillä tavalla, että asutuskeskusten hulevedet johdetaan putkeen pitkin suoraan näihin uomiin niin, että kun sataa, niin heti uomiin syntyy tulvia, vaarallisia tulvia, eroosio kiihtyy ja sitten kun sateet loppuu, niin vettä ei jää maastoon, koska kaikki on jo tullut pois ja se aiheuttaa sitten sen, että pienet uomat pyrkii kokonaan kuivaan kuivina aikoina. Esimerkiksi tämä puro pyrkii kuivamaan. Ja sitten vielä maa- ja metsätalouden tehokas ojitus vahvistaa tätä samaa asiaa, jota minä nimitän valuma-alueen vakavaksi vaurioksi. Eli tätä on niin paljon kaiveltu ja muokattu ja koko ajan rakennetaan, että tämä vesitalous ei ole täällä luonnollisessa tilassa. Myöskin kalastuksen valvonta on alamittaista näihin vaatimuksiin nähden. Tämäkin puro tosiaan, missä ollaan, niin se on Virhon kunnostama ja kutusuri. Olette tänne tehnyt. Joo, mehän on tehty näitä kutusoraikkoja koko Vantaanjoen vesistön alueelle, myös alajuoksulle. Mähän valitsen näitä kutupaikkoja, kunnostuspaikkoja sillä tavalla, että mä katson sitä Vantaanjoen vesistön kokonaisetua niin, että ne panokset, mitä käytetään, niin että ne osuu varmasti tämmöiseen hyvään paikkaan, mikä tuottaa paljon poikasia. Ja se strategia on osoittautunut hyväksi, että tällä tavalla me on nopeasti saatu elvytettyä Vantaanjokea. No tämän kunnostustoiminnan lisäksi me tehdään laajaa tarkkailu- ja suojelutyötä. Ja voin sanoa, että pelkkä tämmöinen kunnostaminen ei missään tapauksessa riitä tämmöisen täysin pilatun vesistön elvyttämiseen. Aikanaan 90-luvun lopulla lähdinkin tälle tielle sillä perusteella, että huomasin, että jätevesipäästöjä Vantaanjoella oli paljon. Ja kun niistä kyselin sitten viranomaisilta ja kunnilta, niin ensivastaukset oli, että ei ole jätevesipäästöjä. Ja kuitenkin minä näin, että niitä on paljon. Ryhdyin niitä kaiveleen esiin, julkistin niitä ja pikkuhiljaa sitten niihin ruvettiin kiinnittää huomioon. Ja sitten myöhemmin olen viranomaisiltakin näitä jätevesipäästötietoja saanut, mutta en täysin luotettavasti niin, että joskus niitä olen saanut ja joskus ei, niin että kaikki jätevesipäästöt ei minun tietooni ole tullut. Mutta joka tapauksessa
kun olen niitä tietoja julkistanut, niin sillä perusteella sitten nämä vesilaitokset ja viranomaiset on asiaan puuttunut niin, että jätevesipäästöjä on saatu vähennettyä. Olen paljon tehnyt muun muassa lausuntoja ympäristölupien uusimisprosesseissa ja sitten on tullut tämmöisiä parantavia toimia paljon, mutta edelleen niitä jätevesipäästöjä on. Niin, siellä se on. Tässä on se paikka. Joo, tässä on se ylin paikka, missä tänä vuonna meritaimenten kutua näin. Et itse asiassa tuossa muutaman metrin ylävirtaan on vielä ylempänä kutupesä. Kuinka kaukana tämä siis oli merestä? 84 kilometriä merestä. Kutupesä muodostuu siis tästä kutukuopasta, mikä on täällä edessä. Tuossa se kala on lopettanut sen kudun. Ja tässä näkyy tämä kutukumpu, jonka sisällä se mäti nyt sitten hautuu talven ajan niin, että poikaset lähtee tälläkin purolla uimaan siinä toukokuun, kesäkuun vaihteessa. Tosiaan, kun Vantaanjoella paljon liikun eri puolilla, niin paljon näitä ongelmia kuitenkin täällä Vantaanjoella on, että lähes aina on hieman semmoinen tunne, että ei oikein hyvä olla, koska ongelmia näkyy. Mutta esimerkiksi tämä paikka nyt sitten on yksi niistä parhaista, että tässä on mukava olla ja seurata taimenten kutua, kun ympärillä on varsin villi ja koskematon luonto.